Mikä tää juttu nyt on? Mene vaan eteenpäin. Meillä kuin leirikoulu. Tervetuloa armeijan palvelukseen, Veikka Markkanen. Älä viitti. Ei, siinä on mun nimi. Kyllä. Alokas Markkanen. Oi. Tästä tulee pitkät kuvaukset. Eli nyt kun mä tämän vuorokauden vietän, niin mä tiedän mitä on tulossa vai? Tää tiivistää sen puoli vuotta armeijassa käyntiä. Selvä juttu. Tässä on meidän sängyt. Mä oon tosiaan toinen alokas tässä näin. Ai, ei tarvi yksi olla. Tää on kiva. Kato, täällä on nää intin lamput. Onko se juttu, että siitä kuuluu tommonen särinä? Mä en saanut koskaan unta intis, jos kuuluu tommonen ääni, niin se on vaan loppu. Joo, sit varmaan odotellaan, että päivä lähtee käyntiin. Joo, tapahtuuko täällä sit jotain? Vai onko tää vaan sit että täällä hengataan? Jäkin oikealle puolelle. Järjesty. Joku Jätkäsaari, mikä? En mä, on varmaan toi penkki. Suoritamme nimenhuudon aakkosjärjestyksen mukaisesti. Back. Paikalla. Markkanen. Paikalla. Asento! Jalat yhteen. Kantapäät, joo. Ja ihme äijä toi. Mikä se nyt oli, kersantti Jumala? Joo, ne on vähän aina tollasia noi päälliköt, et Okei. hakee vähän semmoista yliotetta. No siinä oli vähän semmonen fiilis, joo. Hei! Alokas te! Onko teillä karvalakki päässä? Karvalakkia ei laiteta pään kuin ulko-olosuhteissa. Ja sielläkin korvaläpät ei laske, ei vaikka korvat tippuu. Onko ymmärretty? Kyllä on herra Alijumala. Alokas te, teidän palvelustakkinne on aivan miten sattuu. Onko teillä syntymäpäivät, kun täällä nännit tällään näpyttää? Ei ole, herra. Lokakuussa 23. Te olette minulle vain numero. Te olette minulle vain numero. Minulle te olette vain numero. Särmätään. Siinä menee. Toimikaa! Okei. Se tuli niin nopea, että mä en ole ihan varma, että miten se nyt oikein meni. Kerkesit sä nähdä, kun se siis teki se esimerkki Pinka? Mun se jäi vähän epäselväksi. No sama. Mä luin netistä, että pinkkaa ei tarvi enää tehdä nykyään. Mikä juttu? Älä usko internettiin, se voi kuka tahansa puhua mitä tahansa. Siis tiedätkö minkälainen siis pinkka on? Ei mitään tietoa. Se pitää mennä näin ja sitten näin. Mä teen tämmösen nopea versio. Eli se pitää näin olla. Hei, tähän on melkein valmis. Wow. Tossa ei saa olla pienintäkään reikää. Okei. Onko se on Pinka? Come on, ei toi oo pinkkaa. No ei, miten? Eihän se se oli ihan samannäköinen kuin sulla. Me ei päästä koskaan lomille, jos toi näyttää tolta. Eihän näillä ole Pinkan kanssa mitään tekemistä. Sanoin samaa herra luutnantti. Tämä on riman alitus. Särmätään! Särmätään! Korjauksiin aikaa 2 minuuttia. Toimikaa! No ihme sekopää toi äijä. Nyt sä suututit se. Ei mulla ole edelleenkään mitään. Joo, taittele tälle. Okei, mitä sä teit? Ihan vaan taittelit, että sit tulee tämmönen pötkylä. Okei. Eiks tää ole hyvä? Joo, hyvä. Ja sitten suoritetaan se itse taikatemppu. Eli käännetään vaikka näin päin, isketään tosta ja tosta. Noin. Ui vitsi, näyttää hyvältä. Hyvän näköinen. Okei, onko se nyt valmis? Sitten se pitää varovaisesti nostaa tuohon tuolille. Siinä on mitään väliä, mitä se näyttää takaa. Pitää näyttää edestä kivalta. Kato, nyt siinä on just se reikä. Okei, onko se reikä paha? Se on reikä on kaikista pahin. Okei. Siis kaikki menee pieleen, jos siinä on reikä. Nyt on hyvä. Okei. Ekan päivän pääsee aina vähän helpommalla. Ei siinä, otetaanko easy? Pistänkö pitkälleen? On tässä nyt jo rehkitty, herran jumala. Niin. Ei tää nyt niin paha tää intti on, mitä jengi puhuu. Joo, 90% siitä on odottamista ja 10% pinkan tekemistä. Kyllä siinä puolessa vuodessa oppii se aika hyvin. Ylös! Asento!
Et tarvi huutaa niinku armeijassa. Täällä levätään silloin, kun se on ansaittua! Tehtävä hyväksytty. Come on! Yes, hei! Ei juhlita! Hyvät herrat, meidän yhteinen matkamme alkaa tulla päätökseen. Kun minä tarjoan kättä, saatte kätellä. Kiitos, herra. Meillä on yksi kappale primus-oppilaita tällä kurssilla. Hänelle haluaisin vielä ojentaa pienen palkinnon. Alokas Markkanen, Paikalla. vastaanottakaa minun paketti. Kiitos. Mitäs on pukki tuonut? Siellä on retkeilijän työkalu. Otsavalo. Ja hanskat. Voin sanoa, että noin kansi ottaa mukaan. Eihän mulla edes parta kasva. Se on hiuksille. No pitääkö se saman tien vetää sinne? No siitä niin. Onko nyt Veikka semmonen fiilis, että me Ollinkaan pystyttiin luomaan sulle selvä armeijakokemus? En mä tiedä. Come on, me käytettiin niinku hirveä määrä. Olli on kirjoittanut kirjan tästä sen hahmosta ja kaikkea. Olen muuttunut mies. Kyllä mulla oli ainakin kivaa. Noniin. Kiitos, kiitos tästä. Mä oon valmiimpi kuin mitä oli aikaisemmin. Minkä sortin hiustyyliä halutaan? Onko taistelu ananas? Ihan kaikki vihannekset ja hedelmät käy. Mulla olisi semmonen hiustenleikkuu malli kuin nahkaluumu. Oho. Kuuluu jokin teräaseen ääniä. Ja Olli on pulisonkin spesialisti. Se on siinä. Ei muuta kuin toivottakaa Veikalle onnea kommenteissa ja tää video oli tässä. Hyvästi. Kiitos. Mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tuossa puoli vuotta sitten mulle laittoi Mikko-niminen kaveri viestiä, että Roni, olisitko sä kiinnostunut lähtemään surffaamaan moottorisoidulla surfilaudalla, joka lentää? Niin mä sitten siihen vastasin, että okei, mutta otetaanko, että tulee vähän lämpimämmät kelit, ja hän sanoi, että joo, sopii. Ja tänään on se päivä, kun lähdetään Lapinlahdelle, kai joku semmonen paikka. Mennään sinne kokeilemaan, että miten pystyy surfata ilman aaltoja. On se kyllä kiva, että ihmiset laittaa mulle viestiä niiden oudoista harrastuksista ja kysyy, että haluatko tulla testaa. Jos teillä on joku semmonen, niin laittakaa viestiä, mitä luultavammin mä oon kiinnostunut. Repuku tästä vierestä. Löytyy myös lauta ja Antti, itse lautaspesialisti. Morjesta. Mikä tää on? Se on airfoil, eli lentävä surfilauta. Ja ainoat tämmöiset laudat löytyy teiltä. Sitten ottaa selvää, että kuinka vaikeaa tällä on mennä. Kammat päälle ja veteen ja lähdetään surffaan. Mä en koskaan aikaisemmin käyttänyt märkäpuku, vai onko tää märkäpuku vai kuivapuku? Onko se kuiva? Mikä ero? Kuivalta se tuntuu. Mitähän tästä nyt oikeesti tulee? On kyllä tiukka! No nyt on kyllä lökäpöksy. Harmit. Pitäisikö mun ennen käydä vessassa vai jälkeen? Sä voit tehdä se tuolla meressä sitten. Mä teen sen mieluummin. Mä oon kyllä yllättävän luottavaisin mielin tässä. Tiedätkö, kun on tasapainotellut kuitenkin narulla, skeitillä, potkulaudalla, yksipyöräisellä. Seiste. Niin, hetki piti miettiä. Tosta ei tuu kyllä mieleen sun persänköä. Katsotaan mitä maestro tekee ja tehdään sitten perässä. Oho, siellä se jo menee. Eli polviltaan pääsee tolleen. Wow. Mitä ihmettä? Mitä on mahdollista? Eikä. Sairaan syhtii. Niin sit Niin montakohan vuotta? Kerro, ottaa selvää.
Ensiaskeleet. Tää muuten on siistiä. Ihan uskomatonta. Mut siis painohallintaa ja itseluottamusta vaatii. Eli Actimelia ja Ja self-help-kirjoja. kyllä. Siis mä ajattelin, että mun kestäisi hirveän kauan ylipäätänsä päästä tuohon päälle polvilteen. Mut ensimmäisellä yrityksellä pääsin ja sit lennettiinkin jo. Sä oot mennyt mahallaan, polvillaan ja seuraavaksi seistä vai? Niin, en mä tiedä saaks mä lupaa mennä vielä seisomaan, että onks mä vielä liian keltanokka, mut kyllä mä siihen pystyn. Antti se vaan flexaa ja vetää koko ajan ympyrää mun ympärillä, kun mä en pääse ylös. Ei vaan. Nyt ollaan joku, en mä tiedä kauan tässä ollaan oltu, joku puoli tuntia. Kyllä mä pääsin seisomaan jo päälle. Mut se, että nousee tulee ilmaa, ei onnistu vielä. Se on niin luonnoton juttu. Kyllä mä oon mennyt surffilaudalla ja mä tiedän, että miltä se tuntuu, mutta sit yhtäkkiä kun lentää, niin en mä oo koskaan lentänyt. Jännä juttu. Mä ajan tästä muutaman kerran ohi ja seistä ja mä koitan lentää. Äiti, kato mä lennän! Roolit on vaihtunut. Roni kuvaa ja meikä ajaa. Näytät. Voitaanko se nousta seisomaan? Heippa rallaa ihmiset! Hei, toimiks se? Toimiks live? Joo, toimii, loistavaa. We are live. Moikka chatti! Älä räpistele sitä, okei. No niin, kaikki on hyvin suunniteltu ja niin edespäin. Terve yleisö! Tervetuloa seuraamaan Kalju Liveä. Eli siis joo, tää on se video, mitä mä tuun vihaamaan loppuelämäni. Miksi mä menin lupaamaan jotain tällaista? Okei. Ne, jotka ei tiedä mistä on kyse, niin mä tossa silloin kun mä julkaisin tiedon YouTubessa, että Hauskat kotivideot by Ronny Buck on alkamassa sama viikko perjantaina, niin jostain ihmeestä mä keksin. Mä oon suunnitellut tää etukäteen, että miten tää konfetti... Pystytkö tuolla kameraa nopea kääntää, että minkälainen sotku nyt tuli? Kyllähän sillä pystyy, mutta... Korva meni jumiin. Jumi. Loukkaa. Joo. Entä tällaista? En tiedä, että paperikin voi vähän kirpastaa. Vähän yllämässä. Tuliko paperivilta? Taisi tulla joku tuo. No kaulaa vaan, ei sen vakavampaa oo. Niin, että ne haluu pussaa mun kaljuun. Todennäköisesti. Tule vaan kaljua. Okei, no niin. Pitäisikö tästä nyt sit vaan alkaa tekemään? Yes. Mitä sä Mika on säädä? Mä katsotaan se ok. Okei, joo. Joo, tää on semmonen, mikä olisi kiva, ettei yhtäkkiä kaadu ja kaikki missaa, että mitä tapahtuu. Tosiaan mä palkkasin tänne paikan päälle ihan ammattilaisparturin, koska eihän tämmöstä hiustyyliä osaa kukaan muu kuin joku kokenut konkari. Niin joo, nyt voi tulla Se oli minne Alfredo. Alfredo, hän on suoraan tuolta Italiasta tullut tänne paikan päälle. Italia parturi 2 viikkoa oli karanteenissa, ei hätää. Ja heti kun hän on tämän leikkausoperaation tehnyt, niin hän lähtee takaisin kotimaahan. Hetkonen, eikö parturissa ole yleensä semmonen niinku viltti tässä? Ei me italialaisessa parturissa käytä sellaista. Niitä. Laitetaanko se? No mikäli välittämättä haluatte, niin voidaan pistää. No laitetaan se. Taas kerran mä yritän vaan pitkittää. Se on parturin tehtävä laittaa se. Siinä on hyvä. Pestääkö mun hiukset ennen kuin ne leikataan? Kastellaan. Kastellaan. Voi pojat. Tosiaan kotona ei ehkä oltu hirveän fiiliksissä tästä ideasta, mutta nää on näitä. Nää on näitä, mitä on pakko tehdä. Joo. Ai, tässä on tämmönen käsireikäkin, että pystyy niinku kännykkään näprää. Loistavaa. Veloparturissa keskustellaan. Eikä? Kyllä. Oi vitsi, saa. Italialaisen parturi täällä mitään puhelimella näpärellä.
Oi, että on kyllä kiva ollut seurata ihmisten kommentteja tähän ideaan liittyen. Kun mä julkaisin täältä ja Kaljun, niin porukka vaan laittoi, että ei vitsi, nyt mä en voi katsoa sitä ohjelmaa. Kun en mä halua, Roni, että susta tulee Kalju. Niin sit mä olin, että olikohan tää ihan fiksu haaste sittenkään. Mut joo, tässä kuitenkin ollaan. Voi vitsi miten tää sadetakki niinku vuosteli mun housusta ihan märät. No minkälaista sä olet? Jos lyhennät vähän joka puolelle. Joka puolelta. Joo. Sen on. Mulla ei nyt ole mitään niinku kuvaa, että minkälaisen mä haluaisin. 2 milli, 6 milli, 3 milli. Mä en ole ihan näistä milleistä ihan varma, että millä on vedetty aikaisemmin. Mene vaan ihan omalla näkemyksellä. Joo. Mä sanoisin, että 6 milli on hyvä. 6 miljoonaa, okei. Joo. Oi vitsi, ota nyt vähän rauhallisempi. Upsi. Oliko se joku aukko? Ups. No, niin kuin meillä päin sanotaan, se ei ole virhe. Se on vain omalaatuinen tyyli. Teetkö se taakse joku reijä? Katso. Mä tiennytkään Italiassa on. Maistipala. Mikä hinta? Maistipala. Mä puhun italiaa. Onko tämä hyvä? 3 milli. Joo. Noniin. Oi vitsi. Elämä on kohdallista. Mä en oo tässä niinku viimeiseen viikkoon pessyt kertaakaan mun hiuksia kunnolla. Sen takia, että miksi? Miksi mä tekisin sen? I have a bad feeling about this. Jos nyt hetken et ole italialainen, olisitko koskaan Daniel arvannut, että sä pääset ajamaan sun pomo hiuksia? En. Enkä ole ikinä iloisempi siitä, että on ollut pieni jotain. Oh my god! Looks perfecto! Hienoa, kun mä näen tosta niinku Sinne tulee rakastamaan. pienellä viiveellä tosta näytöstä, että mitä tapahtuu. Niin mä vaan näen, että tapahtuu, kun tunnen, että tapahtuu jotain, mutta kun katson tuolta screenistä, niin vasta näen, että mitä se on. Oh my god! Ehkä se on parempi, että mä näen kans tosta noin. Oh my god. Ei. Saattaa olla, että lähti vähän ekstra. Eikä. Oliko se 3 senttiä vai milliä? Saattaa olla, että oli vahingossa milli. Ei! Oi herra jes, minkä näköinen. Virheitä korostetaan. Pitäisikö meidän tässä välissä ottaa se toi Seppo Taalas vaan? Mene. Kato ääni, täältä mä näytän sitten kun mä oon 40. Voi ei. Loppu virta. Loppu virta! Se oikeesti loppu virta. Ei! Tämä meillä Italiassa ei jotain liian vakavasti asioita. No on kyllä joo lyhyt. Miksi porukka nauraa tuolla chatissa? Hei! Mikä tässä on niinku naurettavaa? Tässä on vaan vakava niinku... sairaus. Onks nää semmoista porukkaa katsomassa tätä näin, että kun ne menee parturiin, niin vaan nauraa siellä. Se on jotenkin hauskaa, kun ihmisen hiuksia leikataan. Ennen nähdä. Joo. Mun ystävä, agentti B, ihmiset, jotka muistaa eräältä videolta, hän on Kalju. Niin hän laittoi mulle viestiä, luetaan se ääneen. Ei lasketa. Mä tiesin, että on pakko tehdä. Ei niinku, ei voi vaan ajaa tälleen koneella. Kyllä se pitää höylätä. Piraten ja höyläten. Mitä? Aivan. Siis onks mulla tuolla sivuilla? On tässä jotain. Tässä on vettästä vedellä. No niin. Onko kermavaahto? Hair everywhere. Myös Big Soleil Lady Girl. Tästä tulee sun uusi profiilikuva.
Kylmää! Kun se osuu paljon sen ihoon, niin se on vähän erilaista. Tuntuu vähän eriltä. Oi, että minkä tuoksusta. Hei! Vartaan mä en aja, joku raja kuitenkin, hei. Mä näyttäis ihan tyhmältä, jos mun partaa ajettais. Aivan ihana. Siis tää tuoksu. Täällä toimistossa ei oo vuoteen tuoksunut yhtä hyvältä kuin nyt. Se on persikka. Just se. Kuka ei haluis niinku Sekunti. persikan tuoksusta kaljua. Persikkakalju. Perskalju. Voidaan se tehdä tämän jälkeen. No. Minä. Eikö siellä Italiassa saa niinku koko hoitoa kerralla? No. Oi, kato mun pää niinku katoo tonne seinään. Se on green screen. Ota tää sit suht iisisti just noin. Ei niinku... Tää on vähän tylsä live, jos se päättyy siihen, että yhtäkkiä tulee... Oh my god. Loud. Hei, mulla on muuten tuolla oven päällä pyyhe, mikä on jos vittu hakee. Veikkaa, että se voi olla, jos tulee vettä, niin... Oh my god. Tästä tulee vuosisadan paljastus, kun tämä lähti pois. Saa nähdä, mitä kaikkea sieltä löytyy. Siellä ei oo käytänyt mitään hetkeä. Oh, Solenio. Oh, le Bardigue. Partiro. Mä näytän vähän niinku Pavarottilta. Pavarotti. Paparotti. Tässä vaiheessa alan kyseenalaistaa elämäni päätöksiä. Oi. Kuten vaikka tänään. Kun heräsin aamulla. Partiro. Olisiko pitänyt sittenkin pysyä vaan sängyssä? Oh my god. Siinä näyttää aivan kuin Alfa Uras. Tiedätkö, kun sä vedät mun päälakeen, niin se tuntuu ihan kuin vetäisi jotain niinku ikkunaa. Sillä kun siinä on jäätä. Skrabaa. Tää on sama konsepti kyllä. Ette tiedäkään, mikä satisfaction tästä tulee. Joo, tästä voisi tehdä semmosen niinku... Vähän niinku hydraulic pressillä on niitä satisfaction-klippejä. Oddly satisfying. Oh my god. No niin Aarni, oot sä tyytyväinen? Piti lähettää terveistä. Oho! Sinulla oli poskelle mennyt vähän. No joo. Se on itse asiassa ollut siinä jo hetkeä. Kiitos. Tämä on aivan normaali painereaktio. Hei chatti, lasketaanko tää kaljuks? Kommentoikaa. Niin mä näen. Sanoisin, että ei vielä ole lähtenytkään. Porukka sanoo, että mennään tähän puuhapeteelle. Puuhapete tän näköinen. Ai porukka kommentoi, että tää riittää. Noniin, jes. Ei tarvi sitten enempää. Porukalla laitetaan itkuemoja tonne. Oh my god. Se alkaa paljastumaan. Voi ei. Mikä paljastumaan? No kupa. Ei! No kupa tietysti. Saattaa olla, että pientä ärtymystä päässä tämän jälkeen, mutta se häviää päivästä kanssa. Joo, jos siellä on jotain kaljuja, niin kertokaa vähän vinkkejä, miten mä en ihan punapäätä jälkeen. Outo ääni. Kiitti. Jos kohta joku zoomi jossain vaiheessa tuolla kameralla. Yes. You can tune now. Nää. Sitten vähän kuivaillaan. On aika kuivata. Tervetuloa parturiliveen. Se on oikeesti käynyt jonkun koulutuksen tähän. Vähän tuntuu, että sulla on hieman ronskimmat ohjeet, Onko zuubattu? mitä on normaalisti. Mä voin zoobaa. Esiri.
Kaunista. Wow. Tähän sieltä täältä pitää vielä korjailla. Eikä sieltä tule hirveästi mitään verta tai jotain. Yksi luomi. Joo. Okei. Mikä? Luomi vai? Onko siellä luomi? Mä en tiedä. Kaikkea sitä oppii. Toi ääni on kyllä crunchy. Pitää kyllä käydä jossain karjushampoo ostoksilla tämän jälkeen. Mä voin linkata sulle pari. Mitä kaljushampoot siellä tarvii, jos vaan normaali ihoshampoo? Käsikäsiä vaan. Oi että. Oletteko valmiina siirtymään toiseen vaiheeseen? Joo kai, tässä ei hirveästi ole vaihtoehtoja, niin mennään vaan. Mennään vaan. Näytetään nyt vielä yleisölle tätä nykyistä. Me vähän lähemmäs. Laita sun pää niinku alas. Ei noin alas. Näin alas. Noin. Missäs kohtaa mun menee hiusraja? Vai tuleeko se koskaan? Suunnitelmasta. Nyt käännät päätä vaan, täällä on muuta kuin vaikka. Oh-oh. Herra jestas, joo. Ton näköinen. Oh, nasty stuff, nasty stuff. Mut hei, tää ei oo mun vika, tää on teidän vika. Hyvä. Seuraava jaksossa 3000 että kerkkä mitä tapahtuu. Jaa, toi on tuttu ääni. Toi on vähän liian tuttu ääni. Mennään. Mitähän sitten, jos hauskoja kotivideot tulee toinen tuotantokausi, niin mitähän silloin keksitään? Vedetään vaan tuolla, mikä se on semmonen niinku repästää irti karvoja. Vedetään se vaan päähän. Oh-oh. Se voisi olla aika näästi. Hei, täällä lentääkö tyykkiä päähän? Noin, niin muuten näyttää. Huomattavasti paremmin. Joo, eli siis päivikalju vähän kyseenalainen, mutta kalju on ehkä vähän parempi. Kalju jatkoon. Näyttää, että se vaan intiä. Toistaiseksi. Ai että, vihdoin mun henkkareita aletaan taas kysyä kaupassa. Aina vielä partaa nyt aina. Tuo on Riku Nieminen. Riku Nieminen. Köyhän miehen Riku Nieminen täällä. Lala. Mä en nyt ihan hiffaa mitä porukka meinaa tuolla muna-emojilla, kun ne kommentoi. Oh-oh. Ihan suoraan meni vai? Jakaus. Joo, se oli. Joo, aivan ikään. Heti tulee semmonen zen-fiilis. Ihan kun mä olisin joku munkki. Ei kun nyt mä hiffasin. Toi muna-emoji on sitä varten, että mun pää näyttää. Ei munilla oo partaa. Tai karvoja tässä kohtaa. Amatööri. Vitsi minkä näköinen toi linkki. Pieni kerros. Kyllä kalju lätisee. Oh. Huhhuh, pitkä päivä takana. Kiva, että saa pienen päähierunnan. 5 € ekstra. Hei hetkonen. Maksaaks tää jotain? Pakollinen 5 € ekstra. Oi että, on kyllä kiva kun mulla on tossa ensi perjantaina meet and greet, niin... Porukka on silleen, antaako Roni selfie? Ai, ei mitään sittenkään joo.
Kiva, että tuli. Siis mä en edes tiennyt, että tuolla päälaissa on jotain luomia. Tässä oppii jotain. Haistaa tää niinku Tadanerin taktiikka. Kaudet on hyvä. Niin on. Voisit kerran ylös mennä sen. Siis toi on ihan niinku skrabais ikkunaa. Käytännössä samassa. Onks ketään niinku kaljuu, että mä näyttäisin? Koska nyt mun pitää niinku kuvata kaikki jutut, missä mä voin olla kalju. Dr. Phil. Dr. Phil. Näytäks sun mielestä Dr. Phililtä? Se on joku 70. Mikä se on? Onks The Rock on kaljoa? Dwayne The Rock Johnson. The Rock, no niin, nyt alkaa kuulostaa paremmalta. Minä ja Rock, kuin kaksi Mariaa. Ja Jeff Bezos. Jeff Bezos, joo. Lookalike. Mä oon tässä vähän suunnitellut, että nyt kun mä oon kalju, mun pitää kuvata kaikki videot, missä tarvitaan sitä, että mä oon kalju. Mä en ole vielä keksinyt yhtään, mutta mulla on ainakin suunnitelma. Siellä jotkut on kysynyt, että joku laittoi, että siinä on uusi Jesse Pynnönen. Jesse, terkkuja jos katot. Mä itse asiassa just tänään mietin, että ketä suomalaisia tunnettuja kalju-ihmisiä on, niin Jesse Pynnönen tuli ensimmäisenä mieleen. Vin Diesel. Vin Diesel, Nyt me voitais tehdä se Fast and Furious. Pitbull. Pitbull. Miss Mr. Worldwide. Worldwide! I know you want me. Sä tuon tolleen kotiin. Aire on vaan no. No. Oikein. No! No! Samuel L. Jackson. Patrick Stewart. Bruce Willis. Monsterikistä vihreä. Mike, mikä se on Mike? Mike. Se on vaan Mike. What chips? Joku sellainen. Oi vitsi, mikähän leffa nyt pitäis tehdä? Leffat 100 € budjetilla, kun mä oon kalju. Last Airbender. Täällä. Joo. Onks sulla sinistä sharpia? Siis mä Nyt. Laitetaan tuolla vedellä pestävällä tussilla. Joo, sininen. Tossa on just tommonen hyvä. Noniin. Täällä on nettisivu, mikä nimi on Celebrities But Bald. Jossa on vaan... Okei, mutta se on päästy tonne. Mennään omaa sivuun. Lukee vaan Jeff Bezos on bald Amazon. The richest bald man. Muista lisää sitä oli väliin sitä körmää sinne väliin. Joo. Täällä on takana jos on Pirates of the Caribbean, onko siinä kaljuja? Ainakin mä voisin... Hei, nyt ois muuten se Taru Sormusten herra. Ketä sun kalju? Klon. No niinpäs muuten. Siis mähän meinasin pelkästään tehdä sen takia, että mä haluan olla klonkku. Niin nyt ois kyllä tosi hyvä chanssi siinä. Ai raakala. Kyllä. Heti. Voldemort is back! Älkää sanoko mun nimeä! Thanos. Thanos! Joo. Avengers. Niinku, the choices are unlimited. No joo. Luovuus vaan yhtäkkiä vapautuu hiukset lähti. Ne on ollut eessä. Oh, estä. Nyt me voidaan tehdä kaikki. Siis joka päivä kun me aloitetaan täällä ja ennen kuin sarja lähti käyntiin, niin mä sanoin, että jos ohjelmaa katsotaan jotain jaksoa niistä 10 jaksosta, mitä tulee, niin jos jotain katsotaan yli 200 000 kertaa, niin mä ajan kaljun. Ja sanotaan näin, että se 200 000 oli aika niin kuin paljon odotettu ensimmäiselle jaksolle. Ja siitä katsottiin yli 300 000 kertaa. 303 000 kertaa katsottiin ekaa jaksoa, joten kiitos siitä erittäin paljon. Olette erittäin ihania siellä ja kiitos ihanista viestistä etenkin. Ohjelmaan liittyen on ollut tosi kiva nähdä, että te olette tykänneet, koska me nähtiin ohjelmaa eteen tosi paljon vaivaa. Paljon enemmän vaivaa kuin tähän live-streamiin. Täytyy sanoa, että sä olet Kaapolta. Se lastaohjelma, se Kaapo. Kaapo. On Se vuotta. Jes, oppimaan niin myös. Ei, mun ei kaukaa haettu. Paitsi Roni ei oppimaan. Sitten Hitmanilta.
Oi, että musta tuntuu, että tuun tykkää tästä. Musta tuntuu, että tästä tulee mun pysyvä kampaus. Airi on no! Kohta tulee kommentteihin tonne. Airi. Ei! Ulkomerkki. Kuvaa Airin reaktio. Ei, siis joku raja on kuitenkin tube-sisällössäkin. Et jos mä nyt tälleen menen kotiin ja kamera pystyssä on Airin kohdalla, niin ei se ole reilu. Et joku raja kuitenkin. Joo. Musta tuntuu, että Airi varmaan katsoo itkiä. Me kysyttiin siis Airia, että jos se haluaa tulla tänne paikan päälle katsomaan, niin hän sanoi, että en halua I don't tulla. wanna see this. Se on joka ilta lakki päässä nukkumaan ja se voi ottaa pois vasta, kun ei enää. Jos joku valmistaa perukkeja ammatikseen, niin laittakaa viestiä. Olisi parille tarvetta. Kelle? Sitten jotain tuttuja vai? Viiteellä vaan Aa, kaljuntumaan. Eikä? No niin, näytätkin jo. Vähän Vertaa itseäsi. tarkkaan kattanut huomioon. Lalalala. Sä oot vielä koskenut näitä etään. En oo. First touch. Ensimmäinen kosketus päänahkaan. Since born. Synnyt se kalina vai oliko se ne hiuksia? En mä tiedä, en mä muista. Ei musta oo kuvia. On kuvia vasta vuodelta 2012, kun mä Oikeesti näyttää hämmentävästi, että sulla on se kaljumyssy päässä. näyttääkö? No vähän. Vähän niinku tosi fiilis, että sä olet se pois. Mä pistän sitä pois. Alkaa olemaan aika. Tää vähän tuolla päällä tämmöstä pientä vielä. Tiedättekö miltä mä näytän? Mä näytän ihan Teemu Pukilta. No joo. Näyttäkää kuva. Se on fudispelaaja. Teemu, jos tulet Suomeen, niin käydään vähän pelaa. Mäkin on nyt yhtä nopea ja taitava kuin sä. On lupea. Virtaviivaisuus varmasti kasvaa tässä. Sun tee. Sitten pidetään vaan, kuulkaas katsojat, sormia ristissä, että nämä hiukset kasvaa takaisin nimittäin. Täällä sitten vielä vetäisin viimeisen kerran ja täydellinen oo, mutta semmonen hetki, jos sitä vielä Joo. illalla kato vetää yhden korjaavan sitten Hitman! höylällä ja otat se kuivuu, niin saat pistää kädet päähän ja kokeillaan tässä. Yleensä parturissa näytetään peilillä, että miltä näyttää. Tää on tälleen, kohta saat kokeilla, miltä sun pää tuntuu. Voit katsoa sen. Oh god. Siis joo, tosi kiva. Voi pojat, onks tää nyt valmis? Sillai... Joo, kädet sinne vaan. Vuonna siellä nyt pieni tukkaa, mutta ei sitä oikein näe. Voi pojat! Mullahan on tuntoaisti tuolla päälaissa. Siis tuntuu vähän, että olisi jotain hyytelöä laitettu päähän. Joo. Voi ei, voi ei, voi ei. No ei. Oi, pitäisikö tähän laittaa jotain rasvaa sitten? En mä tiedä, mitä pitää laittaa kaljuun. En mä tiedä. Ghost Bottles. Oi, että. Oh god. Oi. Clip that. Clip Kuinkahan monta screenshottia tästä livestä on otettu? En mä usko. Ei kyllä. Mukaan. En oo ottanut mitään. Mitäs me nyt keksitään ton kanssa? Joo. Ehkä se selviää tulevilla videoilla. Ehkä se selviää. Se selviää. Joo, onhan tää pyörinyt tää live kuitenkin puolisen tuntia jo. Vähän pitempi keissi oli laittaa tää tän näköiseksi. Toi sopii sulle. Hei, joku kommentoi, että tää sopii mulle. Yes! Uhu! Toinen konfetti. Joo. No mutta katsojat, vielä kerran kiitos tähän loppuun, että jaksatte katsoa näitä mun typeriä ideoita. Ja tosiaan perjantaisin 19.00 hauskat kotivideot tulee telkkarista. Ja nyt tubeenkin on tulossa vaikka mitä kivaa. Okei, nyt mä ymmärrän ton taulun. Vihdoin se selvisi, että mitä siinä haettiin takaa. Joku vaan näki tulevaisuuteen. Ja
Joo. Ei kai mulla oikein mitään muuta tähän loppuun sanottavaa kuin, että olette parhaita. Painakaa tilausnäppäintä, jos ette ole vielä. Mä pidin nyt lupaukseni tällä kertaa. Vitsi, mä olisin voinut vaan sanoa, että mä leikkaan kaljuksi. Sitten olla silleen, huijasin! Ei tullut mieleen. Eiks porukka tajunnut, että se oli vitsi? Se oli ihan selvästi vitsi. Mä niinku sormet pistissä oli hehehehehe. Mutta tältä se näyttää. Ehkä tästä tuli opittua yksi asia, ja se on se, että kun lähtee vetämään tämmösiä vetoja teidän kanssa, niin katsii miettii pitkään, koska sit voi käydä näin. Se oli virhe. No ei. Tää sopii mulle. Vai mitä? Oi, siellä oli toinenkin. Hyvän näköinen. Joku laittoi hyvän näköinen. Yes. Come on. 2 jo. 2 kello. Onneksi nyt on syksy, koska muuten sit jos mä ruskettuisin, tai olisin ruskettunut jo naamasta, ja sit tulisi tämmönen niinku näkis, missä kohtaa olisi ollut hiukset, niin se olisi aika hurjan näköinen, mutta en mä nyt tästä tiedä, niin paha. Missä nää mun purisongit oikein vetää, jossain täällä? No. Voidaan ehkä vähän feidaa tossa kun striimi Feidata. Nyt alkaa tulla näitä parturi. Ei, kyllä on paljon tietää. No niin, laitetaan tää nyt poikki. Jes, moi moi! Roponen, mä oon jo. Tää kakkosta posliiniin. Ehkä ne tietää, ehkä ei. No, ruoansulatuksesta puheen ollen mennään tämän päivän pelin pariin, joka on nimeltään Terveystuotteet joka pojan arkeen. Onks tää niinku joku sun juttu vai kaupasta ostettu? Käyttämätön. Käyttämätön, okei. Kiva. Sitten mä uskallan katsoa vähän tarkemmin. Onks tää terävä? Ei. Liittyykö se mun kaljuun jotenkin? Pitääkö tää tunkea suuhun? Onks tää kieliharja? Voimakivi, joka harmonisoi kehon yin-yang-energioita. Yin-yang. Onko se joku bändi? Kyllä. Kyllä. Toi kamera meni just. Tälle kvartsi rakkauskivelle antaisin arvosanaksi 3/5 terveyspistettä. Olihan täällä paljon tarinaa taustalla, mutta loppujen lopuksi mä hinkkaan itteeni jotain kiveä. Seuraava tuote. Voi pojat, mä tiedän mikä tää on. Mä en oo koskaan käyttänyt tällaista. Miten tää toimii? Toisesta nenästä sisään, toisesta nenästä ulos. Tai siis toisesta sieraimen sisään, toisesta sieraimen ulos. Joo! Eiks meillä ole mitään muuta kulhoa kuin läpinäkyvää? Tuntuuko tää pahalta? Miksi toinen sanoo? Ja toinen? Toinen on käyttänyt toinen. Niin. Mitä tulee mitään? Ai ei tullut mitään! Mä panikoin! Pitäisikö tuossa olla vaan silleen chillisti? Ja tälleen. Nenätorvi, arvosana 4/5. Se ainakin teki jotain. Seuraava tuote. Imukupit. Mä voin näyttää mitä nämä toimii. Näitä varten tarvitaan öljyä. Öljy! Oho, kokosöljy. Otetaan vähän rasvaa. Laitetaan vaikka... Ja kun hieronta pääsee vaan siihen lihakseen, niin nää pääsee siihen niinku lihaskalvoon. Sitten näitä on eri kokoisia, että voi niinku... Noin. Laittaa kiinni. Tuohon hauikseen toinen. Minkä takia mä otin paidan pois? Mä en oo ihan varma. Liian pieni hauise se. Huhhuh, alkaa olla kyllä aika terveä olo, kun jalanpohjassa on laastaria ja imukoppeja joka puolella. Sitten otetaan hetki. Jääkö sulla ottaa semmonen fritsu? Ei kai tästä jää mikään jälki. Mitä? No. Mille te nauratte? Taitaa korvaa. Pysyykö se pystyssä? Tumme se syvälle sinne. Tulee aivot vastaan. Mä kuulen semmoista niinku pientä tulen ropinaa, joka sekunti sekuntilta lähestyy mun korvaa.
Siis tää tuntuu, että on ihan jossain niinku kohta mun korvassa tää tuli. En mä näe sitä. No mä luotan teihin.